No niin, Epikki tässä ja me on tosta Martin Garrixin animaalisia perusbiisiä ja otetaan tästä Fillyn kanssa, aloitetaan Prestigen vetäminen samaan aikaan. Filly otti tuossa ihan äsken Prestige. Mäkin täältä mennään kätevästi, otetaan Barracks Prestige Shop. Mitä vittua tapahtuu? Prestige mode. More info. Last chance. Enter Prestige. Nyt on presti. Kyllä. Elikkä tuosta näin näette. Elikkä kummatkin prestiget todennäköisesti. No joo, kuitenkin. Kummatkin prestiget jätetään Fillyn kanssa tästä ekapelivideolle. Ja joo, otetaan tästä nyt kätevästi jotakin tehdään. Otetaan TDM Fillyn kanssa. Standard. Tosta noin. Kummatkin mennään. Jähän prestige tässä on. Ois hauska tietää. Tuo on siisti. Tää on kyllä ihan prestige vitonen. Noniin. Elikkä prestige vitonen. No niin, ja sitten vielä Fillyn kanavastakin infoa kätevästi tälle videolle, niin sinne tulee vähän GTA-viita ja sitten tulee vähän Minecraftiakin saattaa tulla ja peräti Ghostiakin, jos siellä joku haluaa siellä kahtella, niin tulee Fillyn kanavalle. Mä pistän linkin tonne tietoihin ja kuunnellaan tässä Martin Garrixia, otetaan TDM. Täällä on tämmösiä vihollisia, kun samalla prestigellä kuin meni on pari ja ei jää tämmösiä 50-levuisia suunnilleen ja sitten jotain 80-levuisia pari ja sitten on 69-levuinen ja sitten joku vitun random prestige 4-5-levuinen, mutta vitut se mua haittaa jo. West County on tällä hetkellä 889 kappaletta ja ei kai tämä tästä, kun ei saisi Create Classia tehtyä, mutta ei se mitään. Niin, Fillyn kontti onhan selkeästi ES, mutta sitten katsotaan, näkyisiköhän tällä videolla yhtään mitään tässä. Heiköhän tästä jotakin otetaan tästä TDM Undergroundissa ja kuunnellaan edelleen Martin Garrixia ja seuraavaksi biisiksi pistetään tosta Showtakein Wheelerit Partin. Elikkä eiköhän tästä nyt lähetä ja varmaan custom classilla vedettävää, minkäs mä otan, vielä umpin, koska mä oon umpi-ekspertti. Vedetään umpi tästä, tässä on rekordia Quick Drive ja umpissa, mitä vittua, mutta ei se mitään. Niin. Okei, okay, Fillu, mitä asetta sä käytät? Joo, Fillylläkin on nyt umppi käytössä. Joo, Fillyllä on mennyt Ven kanssa aikaan. Kohta se pistää sieltä videoa siitäkin tulemaan, kun se oppii pelaamaan sitä ammattimaisesti. Niin. Kyllä, kyllä. Fillu pistää sieltä videoa. Ui, saatana, vihollisia! Topetaan ne! Double, double! Kyllä. Ammattilainen kun on, niin vedän kaikki. Ui, nyt on kunnon kämppiminen. Nyt kämppi, nyt kämppi. Minä mitään minnekään liiku. Ai saakli, joku smokorrasti. Vittu splitscreen tappaa, mutta kyllä. Just semmonen, saa nää paskat. Killstreakit ja kaikki kun on vasta ykkösenä. Siellä meni joku. Jähän mun senssiin tuli vaan mieleen. Otetaan täältä. Otetaan nyt Showtekin We Like the Party biisi tosta näin. Ja tää on seiska senssi. Umppi on niin vitun nopee. Okei, otetaan tästä vähän settiä. Ei tää nyt lähettää pelikölle oikeesti oikeesti. Siinä on vihollinen. Paska vihollinen. Ui ui, mä sain toisen levun. Apua! Mä tää mun kimppuun! Need backup, need backup! Ui vittu! Pelottaa. Tarvi UAV:n, portable radar, jotain käypää. Ai vittu, sit joku munapää vielä flash. Yhtään reina. Itteni flash. Kyllä! Voi jumalauta, meni huonosti. Missä kaikki? No niin, mä oon jo tässä kaksi levunen, ja pitäis prestigellä ja
pillyri tässä nyt tappaa. Siitä tappo. Katsotaan onks täällä päin ketään. Ui vittu se tappo mut! Kattokaa nyt tätä. Joku vittu CM901X Max. Kyllä, kun on määttä mennä. Katsotaan tästä. Ui vittu lästän täällä. Noniin ja tämäkin video nyt perjantaina kuvattu, jos tänään on perjantai. Oletetaan, että tänään on perjantai. Tänä perjantaina kuvattu. Pääsiäinenkin taitaa olla, jos nyt oikein muista oikeassa päivässä meni. Uskoisin näin. Ja... miksi? Niin, no joo, suklaamunatkin kyllä nyt kelpaisi. Tuo ei. Niin. Se on vähän semmoista nykypäivänä. Pitäis nyt tappaa täältä joku, mutta tää on tää TDM, kun ite en tästä nyt niin helvetisti välillä, kun ei täällä oikeesti ketään oo. Tuolla on joku, on huovee toi. Siinä on joku ollu, kuolepa nyt. Otetaan tästä vielä seuraava kohde. Enemy UAV spotted, apua. Oh, pilly saa ekan tapponsa tällä prestigellä. Tää on kyllä niin ekstra spesiaalia. Pilly, vallataan koko paska-alue. Oi, mä oon ties millä levulla. Ai vittu, tosiaan jollain saatana MK4 tämmöstä. Niin tuo ampu sarjaa sinne. Täältä, häksi. No kyllä sai oikeesti tämän. Mitä? Vittua jollain vitun ACR. Kaikkea muuta saa mun puolesta käyttää kuin ACR. Tänne meni joku vihollinen. Täällä on vihollisia, tossa on yksi. Millä? Nää sinne tuli ilmaa joku vitun paskalas tänään. Ai vittu. Apua, siellä on helikopteri taivaalla. Ui vittu, ja vihollisia tulee, nyt pitäis keskittyä taas miljoonaa siihen samaan aikaan, mutta eihän siinä mitään jo. Seuraavaksi biisiksi voitais ottaa vaikka, mä en tiedä, mitähän tossa näkyis. Otetaan vaikka Wizard Martin Garrixilta seuraavaksi biisiksi. Jos se ehtii laittaa, niin... kyllä mä oon, jos täältä vaan löytäis niitä vihollisia. Ui vittu! Taas näitä hulluja oikeesti tulee. Mä en oikein ymmärrä tätä. Ja tätä päivää on odotettu. Ja pillykin sai kai kakkoslevun, niin mä ainakin kuulin. Ja... tää on perseestä tämmöisellä pihollisella. Missä on kaikki viholliset? Apua, joku boysi petty. Fuck! Kuoli. Oi jumala. No joo. No en tiedä, kun juoksimme vittulle. Mä niin tykkään näistä splitscreeneistä. Ne on mun tasosta porukka. Ei nyt kerkeä. Älä tule! Perkelee, tulet jossain vaiheessa. Turpa kiinni, että nyt tule! No niin, ja sitten vielä kaiken lisäksi hävittiin sattuneista syistä, mutta statsit tuli tämmöistä 13-13 ja perus tommoset, ja nyt mennään nelosella, pilly pääs jo, pilly liivas, teis mitään, se on siinä, pistää ekstra spesiaali systeemi YouTubeen ja tilatkaa kanava ja tehkää jotain, toi sille mulle.